Hei, Kahoot on uusi työväline opettajalle, jolla voit luoda pienimuotoisia tietokilpailuja, perustaa keskusteluita tai tehdä äänestyksiä. Tämä opastevideo näyttää sinulle, miten pääset alkuun. Ihan aluksi kirjaudu osoitteeseen getkahoot.com. Paina sitten painiketta Get My Free Account. Tulet tämän jälkeen sivulle, jossa sinun täytyy valita, minkälaisessa roolissa toimit. Kun olet valinnut roolisi, esimerkiksi opettaja, täytä muut tyhjät kohdat ja paina Create Account ja olet luonut itsellesi tilin Kahoottiin. Kun olet luonut tilisi ja kirjautunut sisään, päädyt aloitussivulle, josta voit valita, minkä tyyppisen Kahootin haluat tehdä. Teetkö tietokilpailun, keskustelun vai tutkimuksen tai äänestyksen? Tämä video neuvoo lyhyesti, miten teet ensimmäisen tietokilpailusi, eli quiz. Ensin pyydetään antamaan tietokilpailulle nimi. Kun olet nimennyt kilpailun, paina nappulaa Go. Nyt olet valmis tekemään ensimmäisen kysymyksesi Kahoottiin. Kirjoita kysymyksesi kysymyssarakkeeseen ja vastausvaihtoehdot vastaussarakkeisiin. Oikean vastauksen valinta tapahtuu painamalla punaista Incorrect-nappia, jonka jälkeen se muuttuu vihreäksi Correct-vastaukseksi. Koska Kahootissa oleellista on se, että kilpaillaan aikaa vastaan, voit tällä sivulla valita myös aikarajan, paljonko annat oppilaillesi vastausaikaa. Vastausaikavaihtoehtoja on hyvinkin monia. Lisäksi voit valita, annetaanko kilpailussa pisteitä vai ei. Kahootin hienous on juuri tässä pelillisyydessä ja siinä, että siitä saa pisteitä ja Kahoot antaa jokaisen kysymyksen jälkeen oppilaan omalle näytölle henkilökohtaista palautetta siitä, millä sijalla oppilas tällä hetkellä on tässä kisassa. Kun haluat tehdä seuraavan kysymyksen, paina Add Question. Jos ihmettelet, että et pääse eteenpäin, sinulla on todennäköisesti valitsematta oikea vastaus. Eli muista, että aina täytyy valita joku vastausvaihtoehto tai useampi vastausvaihtoehto oikeaksi vastaukseksi. Kun olet tehnyt haluamasi määrän kysymyksiä, valitse seuraavaksi Next Settings. Jos olisin tehnyt useamman kuin yhden kysymyksen, seuraavaksi aukeaisi ikkuna, jossa pystyy vielä järjestelemään kysymykset uuteen järjestykseen. Nyt olen päätynyt kuitenkin suoraan viimeiseen valintaikkunaan, jossa valitaan kyselylle kieli. Siellä valitaan yksityisyysasetukset, onko kilpailu tai tietokilpailu julkinen vai yksityinen, ja myös mille yleisölle kilpailu on tarkoitettu. Onko se esimerkiksi yliopisto-opiskelijoille vai alakoulun opiskelijoille vai kenelle se on tarkoitettu. Lisäksi voi valita tietokilpailun levelin, minkä tasoinen se on, antaa siihen pienen kuvauksen, minkä tyyppisistä asioista tämä kilpailu on tehty, ja kilpailuun voi lisätä tägejä, eli hakusanoja. Samoin Kahootille voi laittaa aloituskuvan Next Cover Image -painikkeesta, eli voit valita omalta koneeltasi jonkun kuvan, jonka laitat oman kilpailusi aloituskuvaksi. Lopulta saavut sivulle, josta voit pistää
kyselyn alkuun. Tässä voit tehdä vielä muutamia valintoja. Voit valita, laitatko kyselysi kysymykset tai randomi järjestykseen niin, että kone valitsee kysymysten järjestyksen. Ja toisena valintana voit valita, haluatko soittaa hissimusiikkia kyselysi taustalla. Nämä valinnat tehdään ensin ja sen jälkeen pistetään kysely käyntiin painikkeesta Launch. Lopulta saavut näkymään, jossa ohjataan oppilasta aloittamaan ensimmäinen kysely. Ensimmäisessä kuvassa neuvotaan, että ota kännykkäsi, tablettisi tai kannettava tietokoneesi. Toisessa kuvassa neuvotaan, että oppilas kirjautuu osoitteeseen kahoot.it. Sen jälkeen järjestelmä kysyy game-pinnin ja game-pinnin tämä Kahoot-järjestelmä arpoo aina kunkin kyselyn kohdalle. Tässä tapauksessa se olisi 917. Sen jälkeen järjestelmä kysyy vielä oppilaan nimeä ja kukin oppilas kirjautuu sitten haluamallaan nimellä tuohon kyselyyn ja nuo nimet oppilaiden kirjautumisen jälkeen tulevat tänne alas tällä näytöllä. Tämän jälkeen voit käynnistää kyselyn painikkeesta Start Now. Olet valmis aloittamaan ensimmäisen kahoottisi. Mukavia pelihetkiä sinulle.